Terve tuas. Transit-mies tässä. Katsotaanpa mitä minulla on nyt korjauksessa. Tässä on tämmönen vuosimalli 21 Transitti. 130 hevosvoimainen rentti. Manuaalivaihteisto. 4-veto. Ajettu 88 000 kilometriä. Katsotaanpa minkälaisia vaurioita siinä on. Kun näkyy, niin katon etuosassa on pääasialliset vauriot. Vasen sivu on siistikuntoinen. Takapää on siistikuntoinen. Onpa sitten tää oikeeta sivua. Katon yläosassa on vikkaa. Takalakasoissa on tuommoinen naarmu. Peili on rikki. Tuolta on vähän painunut tuo katon pilari alaspäin. Sen takia ei istu tähän tämä sivuovi. No niin, semmoset on vauriot. Ruvetapa korjaamaan ja katsotaan miten homma edistyy. No niin, pidetäänpä pieni tilannekatsaus, miltä se Transitti näyttää peltikorjauksen jälkeen. Ja kun näkyy, niin siihen on vaihdettu tämä kattopeli etuosa. Jonkun oven päälle tuota paaretta peltiä tommonen pätkä. Kyleistä on oikaistu naarmu. Ovet istuu hyvin korriin. Tämä näyttää sisäpuolelta korjaus. Tuohon on vaihtu tuota kattopaaretta tuommoinen pätkä. Katsotaanpas tuolta toiselta puolelta miltä se näyttää. Tuolta se näyttää siltä oikealta sivulta. Korjauksesta tuli varsin siisti. Nyt vaan maalauksia ja katsotaan mikä on sitten lopputulos. Katsotaanpa miltä se näyttää Transitti maalauksen jälkeen. Kun näkyy, niin katto on maalissa ja oikea sivu on maalissa. Siitä tuli varsin siisti. Katsotaanpas tuolta sisältä vielä. Sisältä on myös siisti. Tuo sauma on käsitelty ruostesuoja-aineella. Ei muuten ruostu. No niin, nyt ei muuta kuin myyntiesittelyvideo ja myynti.